saatu sitten Husqvarnan 2014 mallisten uusien Husqvarnojen koeajohommat käyntiin täällä Jämsässä Kytönen Motorsportin järjestämänä. Ja kuljettajia on ollut mukavasti ja ihmiset on saanut kokea, että mitä nämä uudet Husqvarnat nyt on ja mihinkä päin mallisto on menossa. Ja tosiaan talvella nyt heitetään tätä enduro-koeajoja muutamassa kohteessa ja sitten ehkä kun kesä tulee, niin enemmän satsataan crossipyörien koeajoon. Ja mallistot on ihan uudet, että niissä nyt ei ole mitään vanhaa Husqvarnaan samaa, että jokainen vaan kuka haluaa kokea sen, minkälainen se uusi on, niin tulee vaan koeajamaan. Ja pyöristä meillä on tänään enduromallit 125-kuutioisesta kaksitahtisesta aina nelipuolikkaaseen enduropyörään ja siitä on olemassa vielä tietysti 501 enduro, sitten jos oikein voimaa tarvitseville. Kaikki pyörissä oikeastaan 2013-2014 on vaihtunut 100% komponenteista ja muutenkin systeemeistä, että se on semmoinen asia, minkä kaikkien kannattaisi tulla kokeilemaan ja toteamaan.